Hei kaikki. Mun nimi on Juntusen Jouni ja mä työskentelen täällä Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun markkinoinnin, johtamisen ja kansainvälisen liiketoiminnan yksikössä autoalan liiketoiminnan professorina. Ja mun työ koostuu niin kuin kaikkien pääsääntöisesti yliopistossa työntekijöiden työtutkimuksesta, opetuksesta, alueellisesta vaikuttamisesta ja tämän tyyppisistä asioista. Ja tässä minä nyt en puhu kovinkaan paljon siitä, mitä minä opetan tai mitä alueellista vaikuttamista on, vaan mä keskityn lähinnä tutkimusnäkökulmaan, koska se on aika tärkeä tulevaisuutta ajatellen ja kertoo siitä, mihin me ollaan menossa. Ja autoalaan liittyen tällä hetkellä kaksi keskeisintä tutkimusteemaa, mihin olen syventymässä, on ajoneuvojen digitalisaatio sekä uudet käyttövoimat. Digitalisaation näkökulmasta haluan mainita sen verran, että samalla lailla kun lankapuhelimista siirryttiin kännyköihin, niin nyt ollaan samalla lailla autoissa siirtymässä rautatuotteista softatuotteisiin, jotka tuo hurjan paljon uusia liiketoimintamahdollisuuksia, palveluinnovaatioita ja mahdollisuuksia toimia uusilla tavoilla ja tehdä uusia liiketoimintamallia, palvelumuotoilua, kaikkia tämmöisiä ajan myötä tulleita keinoja käyttää, joilla voidaan edistää ja tehdä uusia palveluita ja liiketoimintamalleja. Se on valtava muutos, mitä sitä kautta tulee, ja siitä ei kyllä kannata olla ulkona yhtään, vaan se on äärimmäisen tärkeä, ja sitä pyrin viemään eteenpäin kovasti paljon. Toinen äärimmäisen keskeinen asia on tällä hetkellä ajoneuvojen käyttövoimat. Me ollaan siirtymässä pikkuhiljaa fossiilisista polttoaineista uusiutuviin energioihin ja se tulee muuttaa maailmaa monella tavalla, koska sen lisäksi, että ne uusiutuvat energiat on luonnollisesti puhtaita, niin niissä on valtava taloudellinen potentiaali kuljetusten, logistiikan, jakelun ja kaiken liiketoiminnan suhteen, mihin liittyy energiakustannuksia. Jos verrataan johonkin perinteiseen rekkaan, niin tällä hetkellä esimerkiksi vetyajoneuvon raskaan kaluston polttoainekustannukset on suunnilleen puolet dieselajoneuvon kustannuksista. Eli tällä hetkellä jo siellä on tarjolla valtavaa liiketoimintapotentiaalia, kun vaan saataisiin jakelujärjestelmät, vetytankkauspisteet, sähköjakelupisteet ynnä muut siihen kuntoon, että niitä voisi oikeasti hyödyntää käytännön työssä ja toiminnassa logistiikassa. Eli siellä on valtava potentiaali ja se tulee takuulla muuttamaan transaktiokustannusten kautta liiketoimintarakenteita enemmänkin kuin suhteellisen edun käsitteen ja erikoistumisen ja raskaala-etujen myötä. Kuljetuskustannukset tekee taloudellisen toiminnan kannattavammaksi uusilla toimintamalleilla. Kun nämä yhdistää nämä uusiutuvat polttoaineet ja tietotekniikan, niin mehän saadaan kokonaan uudenlainen maailma, missä ajoneuvot on päästöttömiä, edullisia ja niillä voidaan tehdä mitä tahansa käytännössä, kun miettii esimerkiksi puhelinten kehitystä, kuinka paljon niihin on tullut ominaisuuksia ja miten niiden käyttötavat on muuttuneet. Keskeinen kysymys tuleekin olemaan se, että kun näitä innovaatioita tehdään, ne tulee käyttöön, niin kuka niitä osaa käyttää? Ja tämä tuo hirveän ison yhteistyön tarpeen yliopistoille, ammattikorkeakouluille ja ammattioppilaitoksille, että sitä mukaan, kun me saadaan uusia teknologioita käyttöön, niin meidän täytyy myös osata kouluttaa henkilöstö käyttämään niitä. Ei enää voitakaan korjaamokilpailussa se firma, jolla on hieno ja pisin rasvamonttu, vaan se firma, jolla on pätevimmät työkalut tehdä tietoteknisiä hommia sekä uusiutuviin energioihin, käyttövoimaratkaisuihin liittyviä huolto- ja korjaustoimenpiteitä ajoneuvoihin. Eli valtava muutos sekä teknologian, sen käytön ja sen käyttäjien näkökulmasta. Isossa mittakaavassa meidän täytyy miettiä panostuotosnäkökulmasta, että mitä me halutaan tehdä,
koska mulle ainakin on äärimmäisen tärkeä asia, että me pelastetaan meidän ympäristö, ja sitä ei pystytä pelastamaan tekemällä vääriä ratkaisuja, huonoja ratkaisuja tai jättämällä asiat tekemättä. Ja sen takia mä haluaisin tuoda esille esimerkiksi tämän uusiutuviin polttoaineisiin liittyvät mahdollisuudet. Jos ajatellaan, nyt puhutaan vaikkapa 6 miljardin euron investoinnista junarataa, joka jouduttaisi Tampere-Helsinki-väliin. Sillä 6 miljardilla me saataisiin 4000 vetyrekkaa rullaamaan meidän maanteille. Jos me 4000 dieselrekkaa vaihdettaisiin vetyrekkoiksi, niin mä väittäisin, että ympäristöllä olisi paljon paljon parempi olla kuin se, että me fossiilisilla polttoaineilla rakennettaisiin 6 miljardin junarata, joka tulee maksamaan itsensä joskus ehkä takaisin ja jonka ympäristöbalanssiin menee 130 vuotta ennen kuin se on niin kuin tuottanut kasvihuonepäästöinä itsensä takaisin tai niiden vähennyksinä, ja sitä kautta ajateltuna sitten näkisin, että nyt olisi hyvin tärkeä aika miettiä faktapohjaisia päätöksiä eikä ideologiapohjaisia päätöksiä. Yksi keskeinen äärimmäisen tärkeä asia, mitä haluaisin tuoda esille, on se, että minkälaista yhteistyötä yliopisto voisi tehdä ammatillisten oppilaitosten ja ammattikorkeakoulujen kanssa. Eli yhtenä keskusteluna on ollut esimerkiksi tämmöiset uusiutuvilla energioilla toimivat ajoneuvot, jos tämmöisiä laitettaisiin yhteiskäytössä, että ne voisi vähän aikaa olla yliopistolla tutkimuskäytössä, jonka jälkeen ne siirtyisi ammattioppilaitokselle opetuskäyttöön. Niin tämä on vain yksi esimerkki, ja kaikkiin tämmöisiin keskusteluihin lähden erittäin mielelläni mukaan, missä voidaan tutkia uusiutuvia teknologioita tai uusia teknologioita, ja sen lisäksi järjestää asiat niin, että niiden uusien teknologioiden käyttäjiä opetetaan niillä samoilla teknologioilla, niin näihin liittyen on erittäin avoin keskustelulle ja haluaisin tuoda sitä potentiaalia, mitä yhteistyössä voisi olla.